mä aion tässä pikkasen jatkaa sitä raamatun tämmöistä tulkinnan ja selittämisen asiaa teille. Ihan ensiksi mä käyn nyt vähän luetteloomaisesti, pahoittelut siitä. Ja ymmärrän, ettei varmaan tässä luettelostakaan kaikki nyt niin kuin tonne silleen rekisteröidy ja jää. Mutta ehkä kuitenkin ne vähän kuvaa jotakin siitä, mitkä on tällaisia yleisiä, hyvin luotettavia periaatteita siihen, kun mietitään, että no miten ihmeessä sitä raamattua sitten pitäisi tulkita. Onko olemassa jotain apuajatuksia, apulinjauksia, niin mä tässä ihan suveilematta nyt käytän yhden keskeisen seurakunnan historian Jumalan nostaman palvelijansa ajatuksia. Nämä on itse asiassa Lutherin hermeneutiikan periaatteet, ja kun mä kävin niitä jälleen pitkässä aikaa silleen niin kuin läpi, niin mä huomasin, että melko hyvä. On mulla sitä kaksi pientä lisäystä, mutta niin kuin melko hyvä. Niin mä käytän niitä luetteloomaisesti, ja sitten sen jälkeen mä menen siihen hetteikköön, niin kuin nimitin niitä vaaroja, joissa me tavallaan tässä omassa heimossamme herätyskristittyinä ja ehkä vapaakirkollisina enemmän tai vähemmän mielestäni toisinaan ollaan, niin se menen sitten siihen. Mutta tämä luettelo tähän ensiksi. Ensimmäinen asia täältä Lutherin tulkinnan periaatteista on seuraava. Hän korostaa Raamatun ja erityisesti Uuden testamentin sisällön kokonaisvaltaista tuntemista. Yksinkertaisuudessahan tämä vaan tarkoittaa sitä, että sulla on niin kuin ote siihen koko Raamatun ilmoitukseen. Nyt en tarkoita sitä, että sä tunnet kaikista kirjoista kaiken, vaan sulla on semmoinen kokonaisvaltainen ote ja parhaiten sä pääset itse rakentumaan tämän avulla, että sä ylipäätään luet Raamattua kauttaaltaan. Sä et tyydy siihen, että sä otat sieltä jotakin semmoista mielikirjaa, kirjettä, tekstiä, vaan sä pidät huolen siis käytännössä siitä, että sä luet Raamattua kokonaisuutena. Silloinhan tullaan näin yksinkertaisten välineiden äärelle, eikö? Kuin vaikkapa joku tämmöinen Raamatun lukujärjestys, jossa sä et kysy, mitä sä haluat tänään lukea, vaan sä katsot siitä lukujärjestyksestä, mitä sä tänään luet. Toisin sanoen sä siirrät sen valinnan pois sun omista mieltymyksistä ja ajattelet, että mäpäs luen koko Raamatun. Ja ei sitä tarvitse niin kuin aikamääräisesti itseään mihinkään hirttosilmukkaan oikeasti hei pistää. Mullakin on tämmöinen vanha evankelista Matt Chain, joka on jo menneiden vuosisatojen evankelista, ja hänen tekemä Raamatun lukujärjestys, jossa jos lukisin sitä joka päivä hänen systeemillään, niin sitten mä lukisin Raamatun läpi vuodessa niin, että mä luen 4 eri kohdasta. 2 vanhaa testamenttia, 2 uutta tai joskus 3 vanhaa ja 1 uusi pätkä. Mä myönnän heti, että kun aloin lukea, niin en mä sitä joka päivä luetuksi. Siksi mä valitsin niin, että mä menen sitä järjestystä läpi, mutta sehän tarkoittaa sitä, että mä voin mennä ne 4 eri Raamatun kohtaa 4 päivässä. Mutta joka tapauksessa ennen pitkää olen silläkin systeemillä aina lukenut Raamatun uudelleen läpi. No, en tällaisessa nyt tän enempää käytä aikaa, totean siis vain, että Raamatun ja erityisesti Uuden testamentin sisällön kokonaisvaltainen tunteminen on äärimmäisen tärkeää, kun tulkitset jotakin yksittäistä Raamatun tekstiä tai opetusta tai ajatusta. Itsensä altistaminen Raamatun koko sanomalle ja sisällölle ja sen, siis Raamatun maailmankuvalle, avaa ymmärrystä kirjoitusten yksityiskohdille. Siksi tämä oli Lutherille ensimmäinen, ja olen samaa mieltä kuin herra Luther muinoin, eli mielestäni hyvä ohje. Toinen on hyvin tunnettu hänen periaatteensa, että Raamattua pitää lukea niin kuin Kristuksen läpi. Kristologinen tulkinta, eli koko Raamattuhan on itse asiassa Kristuksesta. Hän on Jumalan sana, hän on Jumalan ilmoitus, ja niin kuin viittaamani paikka siellä Emmauksen tiellä, josta hän itse sanoi, että hän osoitti heille alkaen Mooseksesta ja profeetoista, mitä kirjoitukset Kristuksesta, Jeesuksesta puhuivat. Ja siinä mielessä meidän kannattaa myös pitää kyllä mielessämme, että Uuden testamentin ilmoituksen kautta avautuu mahdollisuus tulkita Raamatusta, ylipäätään kaikkea Raamatussa, Kristuksesta käsin. Hän pysyy siellä keskellä
ja me katsotaan sitten muuhun ilmoitukseen siitä ikkunasta. Kirjoitusten ydin on meidän vapahtajamme Jeesus. No en tässä kävi, niin kuin sanotaan, luetteloa, mutta tämä on oikeasti tärkeää ja hyvä pitää meidän mielessä, kun Raamattua luemme ja tulkitsemme. Kolmanneksi hän sanoo, tai korostaa, käsillä olevan tekstin huolellinen tutkiminen kontekstissa, jossa se on. Luther jopa sanoi, nyt seuraavaan suoraan hänen lainauksensa, sanojen irrottaminen yhteydestään, nyt puhutaan Raamatusta, sanojen irrottaminen yhteydestään tuhoaa Jumalan sanaa tulkitsijan mieltymysten ja päähänpistojen mukaan. Eli sun omat mieltymykset ja päähänpistot pääsee siihen tulkitsemiseen liikaa mukaan, jos sä irrotat Raamatusta yksittäisiä sanoja tai sanoisin myös yksittäisiä lauseita tai jopa vain yksittäisiä jakeita, joita et mieti siinä yhteydessä, jossa ne on lausuttu. Tämä on kyllä yksi niistä hetteiköistäkin, joista mä tuun puhumaan, että me tehdään tätä meidän perinteessä ihan järkyttävän paljon. Ja nyt en tällä tarkoita sitä, etteikö Jumala joskus voi sinua rohkaista ja kohdata jonkin yksittäisen Raamatun lauseen tai jakeen kautta, joka liittyy juuri sun elämäntilanteeseesi. Ja sen kautta Jumala sua rohkaisee. Mä en sellaista väheksy. Mutta älä tee siitä tulkintaa, että sitä se jae tarkoittaa kaikille. Ei välttämättä. Se asiayhteys ja konteksti on aivan äärimmäisen tärkeä. Ja siinäkin mielessä olen Lutherin kanssa samaa mieltä, että jos niitä irrottelen asiayhteydestä, niin sitten minä pahimmillani tuhoan sen sanan. Se ei enää puhu sitä, mitä se on tarkoitettu puhumaan, vaan mun mieltymykset tulee siihen ja sekoaa siihen mukaan. Sitä tulee oikeasti vastustaa ja välttää. Siksi mä oon joskus yrittänyt tätä niin kuin popularisoida itselleni ja toisille sanomalla, että Raamattu ei ole aforismikokoelma. Siellä ei joku yksi kirja, joka ehkä toimii sellaisena, ja se on sanalaskujen kirja. Ei Raamattu muuten. Tiedätkö, aforismithan on sellaisia lyhyitä lauselmia, tiedätkö, mitkä sä otat vaan parina lauseena. Niin Raamatun jakeet. Ensinnäkään jakeet eivät ole siellä alkuperäisessä Jumalan sanassa. Ne on ihmisten keksimiä, jotta me voisimme helpommin kertoa, mistä Raamatun kohdasta me puhumme. Ei siellä lukuja ja jakeita tietenkään ollut alun perin, jossa on Paavalin kirja. Se oli kirje. Nyt jos muutetaan sieltä niitä jakeita ja korostetaan niitä, niin me pahimmillamme silvomme Jumalan sanan. Ja se menettää sen opetuksen, sen sanoman kärjen, joka siellä Jumala on siihen sisällyttänyt. Joten sen tähden muistetaan tämä konteksti, eli asiayhteys. Se pitää aina pitää mielessä, kun tulkitsemme, mitä joku kyseinen Raamatun kohta mahtaa tarkoittaa. Neljänneksi, ja nyt tullaan tietenkin sitten Lutherin sarkaa vielä vahvemmin, ja ehkä myös, mistä luterilaiset kovasti tykkää. Mä sitä ehkä hetken päästä kommentoin, mutta sanon tämän ensin. Eli lain ja evankeliumin erottaminen toisistaan. Siis tulkinnan periaatteena. Lain ja evankeliumin erottaminen toisistaan. Mä totean heti tähän, vaikka tämä nauhalle meneekin, että mä en aina ihan täysin allekirjoita sitä, mitä luterilaiset ystävämme tässä kohtaa korostaa, koska mielestäni tämä voi mennä ikään kuin liian pitkälle. Tästä tehdään sellainen tekniikkalaji. Ja sitten ikään kuin niitä Raamatun tekstejä vähän väritetään joko lain tai evankeliumin piiriin kuuluvaksi. Ja mä en ihan usko, että se sellaisena oikeasti toimii, koska ne tekstit, ne Raamatun kirjat, se ilmoitus, se opetus, se on niin kuin sisäkkäin siellä niin kuin hyvin vahvasti. Siksi mä en mitään Raamatun paikkaa ikään kuin leimaisi pelkästään laiksi ja sitten jotakin paikkaa evankeliumiksi, vaan kyllä ne sekoittuu siellä niin kuin ihan tekstin seassa. Mutta sen verran kuitenkin tätäkin kannatan, että jos sen ilmaisee vaikka näin, että tässä yhteydessä laki tarkoittaa kaikkea sitä, mikä ilmaisee Jumalan vaatimuksia ja samalla korostaa ihmisen kyvyttömyyttä noudattaa sellaisia vaatimuksia. Se siis osoittaa ihmisen olevan syntinen. Ja evankeliumi puolestaan tarkoittaa kaikkea sitä,
mikä ilmaisee Jumalan lupaukset ja korostaa Jeesuksen Kristuksen täyttäneen kaikki vaatimukset. Raamatun luotettava tulkinta edellyttää kyllä näiden kahden erottamista toisistaan. Ja tulkinnassahan tämä auttaa meitä lähinnä sen tähden, että jos me emme lakia ja evankeliumia mitenkään pidä mielessä ja erota toisistaan, niin me saatamme esimerkiksi, nyt tämä on esimerkki tämä seuraava, me saatamme esimerkiksi tulkita joitakin Raamatun tekstejä sellaisena, että uskovaisena ihmisenä, jos en näihin pysty, niin mä menetän pelastukseni. Jolloin pelastuksesta tulee loppupeleissä kuitenkin ihmisten tekoa. Eli evankeliumista tulee vähän niin kuin nyt yksinkertaistaen, varmaan rajusti yksinkertaistaen, jos kuvaan sitä näin, että Jeesus niin kuin avaa mulle oven ja päästää mut tielle. Ja sen jälkeen hän lähinnä seuraa, miten mä sillä tiellä pärjäilen. Siis uskovaisena. Ja jos pärjään riittävän hyvin, niin perimmäinenkin portti avautuu ja pääsen sinne kuuluisaan taivaaseen. Kukas mut sinne taivaaseen silloin vei? Mä voin siellä sanoa, että kiitos Jeesus hyvästä startista. Sitten loppu olit jo Vuorisen omaa kuuliaisuutta, pyrkimystä, antautumista, omistautumista. Tämmöisellä tiellä on se vaara. Nyt otan itsestäni esimerkin. Ymmärrätte, että mä kärjistän. Jeesuskin joskus teki niin. Mäkin voin sanoa, että mä olen tässä niinku kolmannen polven vapaakirkollinen ja mun jälkeen jo kaksi polvea. Eli meidän perheessä on viidennen polven vapaakirkollisia ja niistä pappani oli Turun vapaaseurakunnan vanhimmiston jäsen. Mun isäni oli Turun vapaaseurakunnan vanhimmiston jäsen. Minä olin vähän aikaa Turun vapaaseurakunnan vanhimmiston jäsen, kunnes oli se työntekijä ja pastori. Tyttäreni miehensä eli mun vävyni kanssa ovat työntekijä pariskuntana vapaaseurakunnassa. Ja heidän lapsensa käyvät innolla siellä joka lähes sunnuntai vapaaseurakunnassa. Joten siis mä olen vapaakirkollisena melkoisen ansioitunut. Kun kerran menen perille, niin Herra sanoo, että oo, hyvä vapaakirkollinen, mainiota, mene Herrasi iloon. Kyllä sillä pitäisi jo taivaaseen. niin, hyvän aika. Vapaaseurakunnan lasten leirillä todistanut ensimmäisen kerran uskostani. Tavannut siellä tulevan vaimoni. Ei hyvänen aika. Kutakuinkin vaeltanut suht hyvin. Rukoilenkin ainakin. No joo, en mä nyt jatka tästä. Ymmärsitte, mitä yritin sanoa. Jos en ymmärrä erottaa lakia ja evankeliumia, niin mun vaarani on alkaa rakentaa ihmistekoista uskonnollisuutta, joka alkaa pistää sitä taakkaa kuitenkin mun omille harteille. Nyt mä en vähättele Jumalalle elämistä, kuuliaisuutta, pyhittymistä, mutta en usko meneväni taivaaseen oman pyhittymiseni myötä. Mun täytyy sanoa, että mä en usko siihen. Mä en usko itseäni niin paljon. Mä pelkään, että jo pelkästään tämän luennon aikana mä olen tehnyt sydämessäni syntiä Jumala vastaan. Ja jos mun pitäisi itteni karsia kaikesta synnistä päästäkseni perille, niin mun taivaalta ei taa pysähtyä tähän. Mutta jos mulla on olemassa Kristus, joka on täyttänyt kaikki Jumalan vaatimukset, eli täydellisen elämän, ja nyt uskon kautta hänen vanhurskautensa on lahjoitettu minulle, niin mä tiedän meneväni perille, koska Kristus on mun hurskauteni, siis vanhurskauteni, Kristus on mun pyhitykseni. Hän on mun pelastaja. Mä en koskaan pelasta itseäni uskovaisenakaan. Ja tässä kohtaa sanon vain tämän hienosti suomen sanoilla taipuvan pienen lauseen. Pelko, siis pelastuksenkin menettämisestä, ei ole riittävä motiivi muuttamaan ihmisen sydäntä. Mistä me saadaan voimaa elää oikein? Armo antaa tarmoa. Armo antaa sen sydämen muutoksen, josta kasvaa kuuliaisuutta, eli Jumalan rakastamista.
Ja mielestäni tämä lain ja evankeliumin niin kuin erottaminen, jossain määrin sen niin kuin mieltäminen Raamattua tulkitessa, menee juuri tälle alueelle, joka korostaa juuri Kristusta, hänen ansiota, toisaalta avaa meille kyllä ne Jumalan tahdon ilmaukset Raamatussa, myös haasteena oikeanlaiseen elämään. Mutta näiden erottaminen pitää sen tulkinnan tasapainossa ja antaa meille siihen niin kuin hyvät eväät. Luther sanoi myös seuraavaksi näin, että kirjoitusten tulkinta edellyttää, että tulkitsija on sopiva henkilö. No kukas on sopiva henkilö tulkitsemaan Raamattua, Jumalan sanaa? Se, mitä Luther nähtävästi tarkoitti, on se, että vain aito, todellinen kristitty kykenee tulkitsemaan Raamattua oikein. Aika kiinnostavaa, että Luther nimenomaan totesi näin. Ei tässä puhuta siis asiantuntijuudesta siinä mielessä, kun nykyinen aikamme puhuu. Jos joskus muinoin, satoja vuosia sitten varsinkin, vallalla oli kirkko, joka sanoi, että sen pää on ainut luotettava lopullinen tulkitsija. No, me emme niinkään nyt paavin alla ole edes eläneet. Mutta Suomessa eletään asiantuntijavallan alla. Me ollaan kovia uskomaan asiantuntijoihin. Ja ketkä ovat Raamatun tulkinnan asiantuntijoita? No ammattiteologit tietenkin. Mistä se ammattiteologit löytää? Yleensä yliopistoista. Ja kun siellä Suomen yliopistoissa, teologisissa tiedekunnissa on upeita kristittyjä, jotka pureutuvat Raamattuun ja jakavat sitä toisille, niin se ei silti sellaisenaan ole mikään kriteeri. Eikä varsinkaan semmoinen, että jos Helsingin Sanomat tai ylipäätään mikä media tahansa haluaa saada jonkin kommentti johonkin ajankohtaisen aiheen teologisesta näkökulmasta, niin mihin se ottaa yhteyttä? Näihin asiantuntijoihin, eikö vaan? No entä jos siellä on asiantuntija, joka ei ole syntynyt uudesti ylhäältä, jolla ei ole Kristuksen henkeä? Kykeneekö hän tulkitsemaan Raamattua oikein? Lutherin vähän niin kuin väite on, että ei kykene. Täytyy olla sopiva henkilö. Täytyy olla kristitty, joka sydämestään kuuluu Jeesukselle. Ja niinpä tämän osalta Luther korosti oleellisia ominaisuuksia, joita hänen sanojensa mukaan ovat jumalisuus, vanhurskaus ja vanhurskas elämä ja nöyryys. Ja hän korosti myös vahvasti hengen roolia. Seuraavat on tämän Lutherin omia sanoja. Ilman pyhää henkeä oleva ihminen ei näe rahtuakaan siitä, mitä on kirjoituksissa. Hän siis korosti sitä, että pyhä henki on se, joka auttaa ihmistä tulkitsemaan Raamattua. Ja tämä myös on hyvä pitää meidän mielessämme ja myös nämä ominaisuudet, kuten nöyryys. Tästä johtuukin se, että hän seuraavaksi sanoo tulkitsijan ja tulkinnan olevan täysin riippuvaisia pyhästä hengestä. Mutta nyt hän ei tarkoita jotain mystistä kokemusta, niin kuin me joskus tarkoitamme. Mä oon seurakuntaelämässä ollut tilanteissa, joissa tunnen näitä ihmisiä, joista puhun. En puhu joistaan, mä tunnen näitä ihmisiä, jotka on nyt mun mielessä, kun muistelen. Seurakuntalaisia, jos toinen sanoo, että kuule, nyt vahvasti koen hengessä, näin pyhä henki nyt minulle sanoo, näin tämä asia on. Siinä vieressä on toinen, yhtä vilpitön uskovainen. Kato, minäkin koen hengessä ja kyllä ihan päinvastoin kuin mitä sä sanoit. Siis onko tämä hengen ilmoitus itse kullekin meille yksilölle jonkinlainen kriteeri? No vaikea sen on olla, kun me näköjään koetaan hengessä samastakin asiasta erilaisia mielipiteitä. Niin pelkästään se, että mä sanoin, että mä koin pyhän hengen näin mulle vahvistavan tämän, niin se ei sellaisenaan riitä ihmisten kesken. Mutta tämä ei tarkoita sitä, etteikö ehdottomasti jokainen meistä tarvitse pyhän hengen apua, kyetäksemme tulkitsemaan Jumalan sanaa, Raamattua, kirjoituksia, tasapainoisella ja terveellä ja oikealla tavalla. No sitten Lutherilla oli yksi ykkönen, jonka me jätin siis pois. Mä sinänsä kyllä henkilökohtaisesti tykkään tästä, kun satun kuulumaan tässäkin samaa sarjaa, mutta jos se nyt itsestäni puhuu, vaan otetaan kaksi reformaattoria, Luther ja Calvin.
molemmat sanoivat näin, että roomalaiskirjeellä on erityinen asema koko Raamatun tulkitsemisessa. Voi johtua siitä, että molemmille herroille roomalaiskirje oli ollut Jumalan väline heidän pelastumisessa, uudesti syntymisen kokemuksessaan. Ja sen takia se tuntui niin keskeiseltä. Ehkä niin. Mun oma tarina näin parilla lauseella kerrottuna on taas se, että kun mä olin tullut 14-vuotiaana uskoon, niin siitä 15 vuoden kuluttua olen seurakuntatyössä tilanteessa, jossa Jumala johdatti näin nyt jälkeenpäin asiaa tulkitsen, mut käyttämään noin 2-3 vuotta roomalaiskirjeen äärellä, koska siihen saakka se oli ollut niin vaikea kirje. Mä en ikään kuin löytänyt semmoista avainta, jolla se olisi muodostanut semmoisen jotenkin sellaisen johdonmukaisen kokonaisuuden. Ja mua kiusasi se. No siinä kohtaa sitten mä ajattelin, että no täytyy sitten vaan ruveta sitä niin kuin tutkimaan. Ja rupesin siis nimenomaan ihan sen roomalaiskirjeen äärellä ilman varsinaisia apuvälineitä. Ja olin siinä sitten tehnyt työtä jo aika paljon ja oppinutkin ja löytänyt mielestäni jotakin semmoista ymmärrystä siihen kirjeeseen, joka tuntui, että se vastaa siihen Paavalin niin kuin punaiseen lankaan, joka siellä kulkee. Niin sitten siinä kohtaa yksi ystäväni Turussa, englantilais syntyneen kaveri, hän kerran kun oltiin heillä kylässä, niin hän sanoi, että kuule Hannu, jostain syystä, en tiedä mistä johtuu, mutta Jumala sanoi mulle, että mun täytyy antaa sulle mun tuommoinen roomalaiskirjan kommentaarisarja. Mä sanoin, että notkaan sen tuomasta sarjasta luovu, että voin mä sen lainata. Mä sanoin, ei, kun hän kokee, että Jumala sanoi, että mun täytyy antaa se sulle. Ja hän antoi mulle Martin Lloyd-Jonesin roomalaiskirjan kommentaarisarjan. Ja kun olin sitä kirjettä jo tutkinut, ja sitten sain sen kommentaarisarjan, niin se on siis, en mä muista kuinka kirjaa siinä on, mutta siinä nyt on sellainen puoli hyllimetriä nyt vähintään. Niin aloin sitä Martin Lloyd-Jonesin saarnasarjaa, nehän oli hänen saarnojaan, mitkä tehtiin kirjoiksi, niin lukea. Ja siinä havahduin, että ei hyvänen aika, oikeasti roomalaiskirje on johdonmukainen ja niin kuin ymmärrettävissä ja jotenkin hahmotettavissa, mikä tämä evankeliumi Paavalin mukaan on. Ja mä innostuin siitä niin valtavasti, että mä sanoisin, että mä oon vieläkin siitä innostunut. Tämä oli siis 80-luvun loppua, mistä kerroin. Nyt on 2020, mikä nyt on, 4 vai 4. Siinä mielessä mä jotenkin ymmärrän, mitä Luther ja Calvin niin kuin joskus ehkä sanoi, kun ne sanoi, että koko Raamatun tulkinnassa roomalaiskirja on eräänlainen avain. No mä sanon tämän suluissa, en tiedä onko näin, onko Jumala sen niin tarkoittanut, mutta ainakin mulle se kyllä avasi evankeliumin sisältöä. Luther sanoi jopa näin, tämä kirje, siis roomalaiskirje, on puhtainta evankeliumia, se on kirkas valo, melkeinpä sellaisenaan riittävä valaisemaan koko pyhän Raamatun. Joten voi olla, että roomalaiskirjeestä olisi apua sinulle, jos haluat Raamatun evankeliumin tulkintaa koko Raamatun osalta vahvistaa, niin se olisi olla hyvä kirje, jonka tekstin kimppuun käydä. Mä sanon vielä tähän lisäksi nopeasti, että nämä ei ollut enää siinä Lutherin listassa jostain syystä, mutta sanoisin vielä tulkinnan periaatteena, sen sosiohistoriallisen taustan tunteminen auttaa tulkinnassa. Siis se historiallinen tilanne, esimerkkinä nyt jälleen joku Paavalin kirje, senhän on Paavali kirjoittanut jollekin seurakunnalle johonkin määrättyyn tilanteeseen, ja se tapahtui ensimmäisellä vuosisadalla. Siellä on kulttuurillisia elementtejä, siellä on vastaanottajien paikkakuntaan liittyviä elementtejä, kyseiseen paikalliseen seurakuntaan, sen ihmisiin liittyviä elementtejä. Ja yleensä siellä oli joku probleemi. Mä oon sanonutkin, että onneksi mekin ollaan hyvin alkuseurakunnan omaisia vapaa-seurakunnissa. Nimittäin meillä oli Uutta testamenttia, eli niissä on ollut niin paljon ongelmia. Siellä oli niin paljon ongelmia, niin paljon konflikteja ja niin paljon ristiriitoja, ja sitten ne esitti niitä kysymyksiä, ja Paavali tarttui kynään ja paperykseen, ja vai mihin pergamenttiin se nyt oli, ja kirjoitti niille. Ja sen takia ne on täällä Raamatussa meillä kirjeet. Ja nyt me ei aina tiedetä, se on pikkasen semmoinen rikkinäinen puhelin, tiedätkö? Me kuullaan vaan se Paavalin pää, siis tarkoitan se Paavalin teksti. Me luetaan se, mutta me ei tiedetä niiden alkuperäisten vastaanottajien kysymyksiä. Me voidaan jotakin päätellä tekstistä, ja joskus ne on siellä selvää sanottukin, mutta ei suinkaan aina. Ja tämä hankaloittaa meidän tulkintaa. Siis mä olen sitä mieltä, että ei Raamatun tulkinta ole välttämättä yksinkertaista ja helppoa. Joka niin väittää, niin ei ole tulkinut Raamattua. Näin mä väitän.
tämä tilanne, mikä siinä on, just tämä sosiohistoriallinen tausta luo siihen meidän tapauksessa 2000 vuoden kuilun. Me ei edes tiedetä sen aikaista elämäntapaa. Ja jos joku väittää, että se oli sitä kreikkalais-roomalaista, niin ei ole olemassa yhtä kreikkalais-roomalaista kulttuuria. Se riippuu jälleen missä päin kyseistä silloista maailmaa oltiin. Oliko se enemmän kreikkalainen tai enemmän roomalainen, minkälainen paikallinen sävy silloin. Kaikki tämä vaikuttaa siihen sen tekstin tulkintaan. Ja sen tähden on hyvä, että meillä on myös ihmisiä, jotka ovat kyenneet paneutumaan näihin taustoihin. Niistä löytyy apuvälineitä, kyllä, ja me saadaan siihen niin kuin niitä taustoja tietoa. Siis puhutaan kirjoittajasta, vastaanottajista, näiden keskinäisistä suhteista, puhutaan olosuhteista, puhutaan kirjoittamisen syystä, historiallisesta ajasta, jolla se on kirjoitettu, jopa maantieteestä. Miksi Paavali puhuu filippiläisille kahden maan kansalaisina? Te olette taivaan kansalaisia, muistatteko sen kohdan, mistä me odotetaan meidän Herraamme Jeesusta Kristusta saapuvaksi. Miksi just Filippiin kirjoitettiin tämmöinen tekstiosio? No kun Filippi sattui olemaan roomalainen maakunta. Sinne meni vanhat legionilaiset eläkepäiviä viettämään. Ne sai sieltä maata ja ne asettu Filippiin. Ja Filippissä oli voimassa roomalait aivan kuin eläisit Roomassa, vaikka elit Filippissä. Se porukka tiesi heti, mitä Paavali tarkoitti. Tässä ollaan kahden maan kansalaisia. Me ollaan roomalaisia, me eletään Rooman lakien mukaan, mutta me ollaan täällä Kreikassa, Filippissä itse asiassa. Ja löytyy siis tämmöisiä niin kuin selviä, enemmän tai vähemmän selviä, hyviä apuvälineitä siihen, kun me tekstiä tulkitaan, kun me ymmärretään paremmin se alkuperäinen tilanne, jossa kyseinen teksti on tehty. Ja vielä viimeiseksi mainitsen, mitä jostain syystä Luther ei noissa periaatteessa tullut maininneeksi, varmasti hän näitä ajatteli, on Raamatun tekstien erilaiset kategoriat ja sen vaikutus tekstin selittämiseen. Ja mitäs tällä nyt muuta tarkoitetaan kuin se, että jos sä luet laulua, siis runoa, niin kyllä sä tulkitset sitä eri tavalla kuin proosaa. Jos on historiallinen teksti, joka kertoo tapahtumista, jotka tapahtuivat, tai jos sä luet psalmeja, niin aivan erilainen tekstityyppi. Ja runollinen ja laulullinen ilmaisu on vielä tänäkin päivänä erilaista kuin vaikkapa tapahtumien kerronta, narratiivinen kerronta kronologisesti jostakin tapahtumista. Joten Raamatusta löytyy, niin kuin tiedämme, paljon näitä eri kategorioita, jotka on hyvä pitää mielessä. Runot, laulut, historiallinen kerronta, apokalyptinen teksti, vertaukset, viisauskirjallisuus, kirjemuoto, profeetalliset kirjat. Näitä meidän Raamattukirjastomme, 66 kirjaa, on täynnä. Ja me teemme hyvin, kun tulkitessamme Raamattua, otamme huomioon, että mihinkä genreen tämä kyseinen teksti kuuluu. Niin että me kaikkia, mitä jossain psalmeissa sanotaan, edes yritä tulkita kirjaimellisesti, kun siinä on runollinen ilmaus, siinä on kuvannollinen ilmaus, siinä on jopa emotionaalinen ilmaus, niin kuin jossain runoudessa voidaan tietoisesti tehdä. Ja silloin se vaikuttaa siihen, miten se on ilmaistu siinä tekstissä. Ja me teemme tulkitessamme hyvin, jos me otamme sen huomioon. Olipa melkoinen luettelo. Niin kuin sanoin, en mä tässä nyt lähde tenttaamaan, kuinka moni muistaa, mikä se ensimmäinen kohta oli. Joten siinä mielessä tämä oli nyt vähän tämmöinen, ei nyt ihan niin kuin mennyt ohi maali, mutta mä ammuin semmoisella vanhalla akuankkapyssyllä. Muistatte, että joku semmoinen torvi, joka ampuu hauleja sinne sun tänne ja ei se tähtää oikein mihinkään. Mutta ehkä sait jonkinlaista käsitystä siitä, että ja muistutusta ehkä lähinnä varmaan nämä tiesitkin, että kun luemme Raamattua ja tulkitsemme sitä, mitä se sanoo, selitämme sitä, niin on olemassa tällaisia tekijöitä, jotka meidän pitäisi jossain määrin pitää mielissämme, ja joihin me voimme harjaantua. Ja tästä lopuksi sanon, siis tästä mulla on vielä toinen asia tässä äkkiä, mutta tästä lopuksi sanon, että totta kai tämä korostuu jokaisen teidän kohdallanne, jotka toimitte seurakunnassa sananpalveluksessa. Kun te astutte seurakunnan eteen ja avaatte Raamattua ja sanotte, näin sanoo Herra, niin sitten te alatte tulkita tekstiä. Sen takia sen eteen pitää nähdä vaivaa. Ne vanhat vitsit on hirvittäviä, että tuossa penkistä matkalla tähän pönttöön sain tämän saarnan. Nyt en kiistä sitä, etteikö Jumala hyvän aika joskus niinkin voisi tehdä. Hän on sen verran suuri ja joskus armollinen, tai aika useinkin yleensä armollinen. Mutta tiedätkö, ei se ole joku hengen mitta, että mä spontaanisti saan sen nyt. Sen sijaan, että mä olisin saanut sen parin päivän aikana, kun mä pysähdyn tekstin eteen ja rukoilin ja tutkin ja mietin ja pohdin.
ja valmisteli. Mikä siitä tekee vähemmän otollista hengenvaikutukselle kuin se, että en mä valmistele ollenkaan, mä nyt vaan tulin tähän, no niin, mitäs Herra sanoi, ahaa. Ja sitten se on joku hengellinen mitta, tämmöinen spontaanius. Ja mä sanon ihan suoraan, että jos mulle hengenmitta on spontaanius, niin voi kuulijoita. Voi ihmisten sydämiä, voi seurakunnan rakentumista. Sen takia mun on nähtävä vaivaa, jos mä olen sanan palvelija. Mun on valmistauduttava, mun on pureuduttava tekstiin. Mun on rukoiltava. Sen täytyy vieläpä sen jälkeen tulla mun sieluni läpi. Ja jos me sanan palvelijoina jotenkin suhtaudutaan tähän vähän hepposemmin ja etsitään tämmöisiä typeriä, kliseisiä, niin kuin laiskuuden muotoja, niin silloin mieluummin emme lähtisi sanaa selittämään. Korkeita itsellemme, ja sekin voi olla vaarallista. Ja on tällä raamatullinen pohja. Älköön kovin moni teistä pyrkikö opettajiksi, koska te saatte sitä kovemman tuomion. Kyllä siinä niin kuin rimaa täytyy vähän nostaa, vaikka toivonkin, että me muutoin seurakunnassa ollaan hyvin vapaita ja avoimia jakamaan kysymyksiämme ja näkemyksiämme toisten kanssa. Mä puhun nyt siitä sanan palveluksesta, jota me tehdään niin kuin seurakunnan nimissä. Se ei ole pelkästään silloin työntekijä ja pastorin rooli, vaan nimistolaiset on aina siinä enemmän tai vähemmän mukana. Ja sitten on muita seurakunnassa, joilla on sellainen lahja, vaikka eivät olisikaan vanhimistossa ja voivat osallistua siihen. Mutta siinä pitää niin kuin nähdä vaiva. Ja tässä yhteydessä sanon vielä lempiväitteeni, ja tästä saa olla siis eri mieltä, että ei tämä ole mikään Jumalan totuus. Mutta mun väite on se, että todellinen saarna, tai siis puhe, jota voi saarnaksi nimittää, on tekstiä selittää saarna. Kolme aamenta ja iso huutomerkki. Hengellisiä puheitakin tarvitaan, niillä on paikkansa ja ne on hyödyksi. Mutta hengellinen puhe ja saarna on erilainen siinä, että kun saarnaan, niin mä voin sanoa, näin sanoo Herra sen tähden, koska mä selitän sanaa. Se ei edes ole välttämättä teemallinen puhe, jonka mä itse kokoan, vaan se perustuu siihen kyseiseen luettuun tekstiin ja sitten sen kyseisen tekstin avaamiseen. Niin kuin sanoin, tästä saa olla eri mieltä, mutta tämä on mun väitteeni, että saarna on saarna vasta, kun se on tekstiä selittävää. Annetaan hengellisille puheille tilaa. Toivottavasti niitä on seurakunnassa niitäkin runsaasti. Ja niistä on hyötyä ja apua, mutta mulle ne eivät ole saarnoja. Saarna on vain sanan selitystä. Ja sen takia se vaatii tätä taustahommaa, mihin nämä tulkinnan periaatteet on liittynyt. Ja sitten ai kauhistuttu. Kyllä mä enää luettelen täältä vielä nämä meidän hetteiköt, ennen kuin päästään teidät kaffeille. Ensimmäinen hetteikkö meillä on sisäistetyt ennakkoraamit. Ne on ne, mitä me on siellä hengellisessä äidinmaidossa juotu ja syöty. Niiltä hengellisiltä vaikuttajilta, joita opimme arvostamaan. Ja joskus ne hengelliset tämmöiset sisäistetyt ennakkoraamit on niin vahvoja, että me ei enää nähdä, mitä Raamattu sanoo. Se meidän ennakkoasetus on niin vahva. Tähän sarjaan kuuluu nämä kliseet, joita mäkin välillä olen toistanut. Siis en ollenkaan sano, että jotkut toiset näin tekevät, vaan me. Luetaan Raamattua niin kuin se on kirjoitettu. Mitä ihmettä semmoinen klisee tarkoittaa? Siis tarkoittaako se, että luetaan Raamattua niin kuin sinä sitä luet? Vai luetaanko Raamattua niin kuin minä sitä luen? No niin kuin se on kirjoitettu. No niin kuin ollaan huomattu, niin ei Raamattu ihan aukea pelkästään tämmöisen kliseen kautta. Ja meillä saattaa olla tämmöinen ennakkoraami mielessä vapaakirkollisina. Että hei, me ollaan niitä, jotka ottaa Raamatun Raamatuna eikä lähde selittelemään. Mitä jos myönnetään, että mekin selitetään ja pyritään tekemään sitten se selittäminen mahdollisimman hyvin, perusteellisesti ja tasapainoisesti ja nöyrästi, niin ehkä se olisi mielestäni parempi ratkaisu. Esimerkkinä ennakkoraameista on se, että Jeesuksen toinen tuleminen tapahtuu määrättyjen vaiheiden kautta. No anna olla, jos joku siellä sun seurakunnassa vieraileva esittää Raamatussa sellaisen näkemyksen, joka ei mahdu näihin sun ennakkokäsityksiisi, niin sähän lakkaat kuuntelemassa koko tyyppi. Mitä, eikö se uskokkaan, että seurakunta temmataan 3,5 vuotta ennen vaiva-aikaa? Väittääkö se, että se voi olla sen jälkeen? No jos se semmoista väittää, niin mikä puhuja tommonen on? Tietääkö se muutenkaan Raamatusta sitten mitään? Meillä on niin vahva ennakkokäsitys joistain asioista, että niihin me ripustaudutaan.
Ja tuolla, otanpa nyt naapurista esimerkiksi, se on usein helpompi. Nämä rakkaat luterilaiset ystävät, ne joskus lukee Raamattua sellaisella ennakkoasenteella, että aina kun Uudessa testamentissa esiintyy sana kaste, niin ajattelevat vesikastetta. Mä otan yhden esimerkin vaan nopeasti. Korintolaiskirjassa. Teidät kaikki, sanoo Paavali Korintin uskoville, teidät kaikki on yhdessä hengessä kastettu yhdeksi ruumiiksi. Ja te kaikki olette juuri samaa henkeä. Niin sitten se luetaan tämä teksti, että kasteen kautta meistä tulee yksi ruumis. Siis mistä kasteesta Paavali puhui? Hänhän määritteli sen. Teidät on yhdessä hengessä kastettu yhdeksi ruumiiksi. Nyt en olekaan epäile, etteikö Paavali yhdistänyt vesikasteen tähänkin, koska heille se oli niin yksi ja sama tapahtuma, se ihmisen uudesti syntyminen hengessä. Ja sitä sitten seurasi hyvin suhtpikaisesti vesikaste, joten se oli helppo yhdistää. Mutta ei Paavali siinä puhu sinänsä vesikasteesta, vaan siitä, että henki vaikuttaa sen. Siksi voimme puhua henkikasteesta. Ja tulkintaani, huomaatko tulkintaani, vahvistaa se lauseen jatko. Ensiksi sanottiin, että teidät on yhdessä hengessä kastettu yhdeksi ruumiiksi ja kaikki te olette saaneet juoda samaa henkeä. Huomaatko, kuva muuttui kasteesta juomiseen. Nyt me ollaan kaikki juotu samaa henkeä. Ja se, että meillä on sama henki, tekee meidät yhdeksi ruumiiksi. Mutta jos aina luetaan kaste vesikasteena, niin sitten se on ennakkotulkinta ja saattaa joskus mun mielestä mahdollisesti johtaa vähän harhaan sen varsinaisen tekstin äärellä. No mitä meillä on tämmöisiä vapaakirkollisina? On varmasti sellaisia pinttyneitä opillisia käsityksiä, joka me luetaan aina samaan tekstiin. Ja sitten me ei enää edes kysytä sitä, että onkohan se Raamatun todellinen selitys. Tähän samaan sarjaan ehkä kuuluu tämä kuuluisa shippolet. Varmaan te kaikki jo muistatte, mihin vanhassa testamentissa shippolet viittasi. Se oli se tapa, jolla Israelissa eroteltiin ihmisiä kysymällä niin kuin murteen perusteella, mistä ne tulee. Tiedätkö, jos mä turkulaisena kuulen jonkun sanovan, että mennään Turkkuseen, niin mä tiedän, että ei sillä ole mitään tekemistä Turun murteen kanssa. Ei se ole koskaan varmaan käynytkään Turussa, joka menee Turkkuseen. Me ikinä silleen sanotaan. Jos mä tekisin tässä testiin, että kuinka monilla on turkulaisia juuria, ja sitten sä, että mulla on, että mä olen Turkkuseen menossa, niin mä jo tiedän, että varmana on oma turkulaisia juuria. Tiedätkö, shippolet oli tämmöinen määrätty tapa lausua sana, joka kertoi, mistä ihmiset tulevat. Sen varassa erotettiin ihmisiä. Meillä on tämmöisiä shippoletteja, tiedätkö, jos osaa niin kuin oikealla tavalla sen saarnassaan ilmaista, oikealla painotuksella, niin sitten tulee hyväksytyksi jengin keskellä, kun ajattelee, että tämä on meidän miehiä tai meidän naisia. Ja anna olla, jos sä et anna oikeita shippolettia, tiedätkö. Niin sitten siellä jo korvia rupeaa menemään kiinni kuulijakunnassa, että mikä tyyppi tämä nyt on, onko se edes Raamattuun. Meillä on tämmöisiä, nyt ei ajanpuutteen vuoksi ole mahdollisuutta niitä miettiä. Yleensä tämmöinen signaali on jokin vakiintunut opillinen korostus. Se on yleensä sellainen. Nyt, tämä seuraava on kyllä jo vaarallinen lausuääne. Voi olla, että nyt te lakkaatte mua kuuntelemasta. Tai muistatte tämän vain, kun sanon, kun minulle Jumalan pojan, mun vapahtajan Jeesuksen kuolema ristillä on mun syntieni ehdoton ja ainoa sovitus. Ja se edellytti sitä, että hän oikeasti kuoli ja vuodatti pyhän verensä sinne Golgatalle. Mutta jos en mä tuu tätä joka saarnassani mainitsemaan tätä verta ja Golgataa, niin sit mä en julista mukaan veren evankeliumia. Mä sanon siihen, että roskaa, kuunnelkaa tarkemmin ja enemmän. Jos se on joistakin sanoista kiinni, niin mä voin kyllä julistaa oikeita sippoletteja, mutta sisällöt saattaa olla ihan metsässä. Ja sen takia meidän täytyy niin kuin rauhallisemmin kuunnella toisiamme ja miettiä oikeasti sitä, mitä me sanomme. Ja verrata sitä Raamatun ilmoitukseen ja luopua niistä turkkuse korostuksista, joilla me yritämme miettiä, että onko tämä meidän heimoa vai eikö tämä oikeasti ole meidän heimoa. Siinä kohtaa vähän niin kuin päästään vapaammalle. Vielä mainitsen, että meidän kiusauksena on se, että kun meillä on vapaus, jokaisella meillä ja jokaisella seurakuntalaisella on ja tulee olla vapaus lukea itse Raamattua,
hyvänä aika. Vapaus, josta ei saa antaa periksi. Ja siten myös itse tulkita Raamattua. Niin tämähän johtaa siihen, että sitten meidän täytyy olla niin kuin meidän vuorovaikutuksessa armollisia toinen toisiamme kohtaan. Koska jos ne lukee sitä Raamattua, niin ne päätyy jostakin vähän eri näkemyksiin kuin sinä. Ja jos me annetaan tämä vapaus, niin sitten me hyväksytään se, että okei, tehdäänpä tilaa tässä vuorovaikutuksessa myös eri näkemyksille ja toistemme kuuntelemiselle ja semmoiselle yhteiselle etsimiselle. Ja me ei voida sitä silloin ikään kuin sulkea pois. Ja sitten vielä mainitsen nämä kaksi viimeistä. Teologian tekemisen ja opiskelun vierastaminen. Sitä ei onneksi enää nykyisin niin paljon ole ollut. Mä vähän katson näitä opistossa opiskelevien puoleen, kun joskus niin kuin aikaisemmin, mutta on sitä vieläkin. Ikäänkin tiedätkö, niin kuin se usko tärvellään jossain teologisessa opistossa. No ei varmasti, jos se siellä tärveltyy, niin enpä tiedä, oliko siinä paljon tärvelemistä. Ja kuitenkin me puhutaan ihmisistä, joita me yhdessä sinne asetetaan opettamaan, ja me luotetaan heihin, ja me tiedetään, keitä he on. Ja meillä on siinä yhteinen pohja, ei teologian tekeminen ole jotenkaan vierasta. Jokainen tavallinen uskovainen, sun rivijäsen seurakunnassa, ehkä pidät itseäsi sellaisena, tee teologiaa. Teologia on oppi Jumalasta. Teologia. Sana oppi Jumalasta. Ei se sen kummempaa ole. Sitä me tehdään kaikki koko ajan. Ja se on hyvä, että on niitäkin, jotka nimenomaan pureutuu Raamatun äärellä teologisiin kysymyksiin. Ja olisi ollut upeata, kun Markus olisi ollut täällä, niin hän olisi puhunut siitä sensuroitu Raamattukirjasta, jossa jotkut teologit esittävät väitteitä Raamatusta, jotka olisi hyvä kyllä haastaa, mutta haastaa asiantuntijuudella, jota esimerkiksi Markus edustaa. Joten me tarvitaan ihmisiä, jotka näihin paneutuu. Se tieto, joka paisuttaa siellä Paavalin tekstissä, on muuten sellainen tieto, jossa mä tiedän, että ei ole epäjumalia ja siksi mä voin syödä epäjumalia. Siis ei ole todellisia epäjumalia, ne on niin kuin demoneita ja riivaajia ja ihmisten keksintöä, on vaan yksi Jumala. Jos mulla on tämä tieto, niin mä voin Jeesuksen nimessä syödä yhtä hyvin epäjumalille uhrattua lihaa. Se on se tieto, mistä hän siinä yhteydessä puhuu. Ja jos mä vaan korostan sitä tietoa, mutta en rakasta niitä, jotka pitävät epäjumalille uhratun lihan syömistä syntinä. Eli en elä rakkaudessa näihin lähimmäisiin, niin se tieto paisuttaa mut tavalla, jolloin mä oon loukkaukseksi heikommille. Sellainen tieto paisuttaa. Semmoista ei kannata harjoittaa. Silloin kannattaa luopua vaikka siitä, minkä itse tietää todeksi, jos luopumisella niin mä palvelen niitä, jotka siinä asiassa ovat heikompia kuin minä. Ja sitten vielä muistan senkin, että jos on toisessa asiassa, mä itse asiassa olen heikompi kuin se toinen. Ei se ole mikään, joku on vahva kategorisesti kaikessa, eikä heikko kategorisesti kaikessa. Vaan meillä elämässä on eri alueita, joissa me ollaan heikoilla, ja sitten alueita, joissa me ollaan vahvoilla. Siksi me emme niin kuin leimaa toisiamme heikoiksi tai vahvoiksi, se riippuu asiasta. Joku Korintissa oli sen lihan syömisen kanssa heikoilla, eikä voinut semmoista lihaa pistää suuhunsa, joten sinä, joka sillä alueella olit vahva, saatoit sitten siinä pöydässä todeta, että muuten minäkään syönyt tätä lihaa. Ja silloin sä toimit rakkauden mukaan ja huolehdit toisesta. Joten me nähdään, että Raamatussa yksimielisyyden vaatimus sisältää mahdollisuuden olla eri mieltä. Koska se yksimielisyys on vain Jumalan kunnioittamisessa ja kirkastamisessa. Ei yksittäisissä asioissa, joissa voi olla paljon erilaisia mielipiteitä. Ja seurakunta silti voi olla vielä yhtenäinen.